Tervetuloa Oilers-Olsson-ottelun lehdistilaisuuteen. Ottelu päättyi Oilersin 6-5 voittoon jatkojen jälkeen. Ensi vierailijoiden maalivahti Ville Mestari. Ville, teille katkera 6-5 tappio tänään lauantai-iltana täällä Tapiolla urheiluhallissa. Maku ei ole varmaan tällä hetkellä kovin hyvä, vai miten veskari näkee tilanteen? No olihan toi aika raskas, toi loppu. Niin kuin sanottiin, mitä siinä tapahtui. Oli sillä hyviäkin asioita taas tänään. Eka erä oli meiltä tosi hyvä, että aloitettiin tosi terävästi ja Oilers oli aika telineissäkin siinä eka erään, mutta sitten tokassa erässä kaveri alkoi nostaa aktiivisemmin karvia ja meidän pallolleen peli vähän sitten puuroutu siinä. Vika erä oli sitten tasasta ja no jatkoaika nyt oli jatkoaika. Veskari silmiin, mitä mulle jäi päälle niin, tai päähän, niin ainakin se Raikamo viimeisten sekuntien tekopaikka ja siihen hyvä torjunta. Miten itse näit oman pelin tänään? No, yksi meni ehkä vähän helposti, mutta ihan ok. Teille jatkuu huomenna Rauman Salbaa vastaus, mä oikeassa. Joo. Se on kans vieras peli, tästä jatkatte Raumalle. Mitä juttuja tästä pelistä pitää ottaa mukaan siihen Salba-peliin? Me oltiin tänään aika uhrautuvaisia tuolla omissa tänään ja voitettiin tosi paljon kamppailuja. Sen mä haluan nähdä huomenakin, niin tulee varmasti hyvää tulos. Kiitos Ville tästä ja tsemppiä huomiseen Salba-peliin. Kiitos. Sitten kotijoukkueen kapteeni Perttu Pajukoski. Perttu, tänään pari byyriä, voitto 6-5 jatkojen jälkeen. Mikä on meidän fiilis tänne? No voitto tietysti maistuu. Ei ole ihan hirveästi näitä pelejä viime aikoina voittu ja sitten vielä pidemmän kaavan kautta. Jatkoajalla on tullut turpaa ja tässä niin nyt voitettiin, että se tietysti maistuu. Pallollinen peli ajoittaa ihan hyvää. Karvauksen kanssa on ehkä pikkusen oli taas epäselvyyksiä siinä pari erää, mutta ihan ok. Niin, eka erä siinä oltiin 0-1 takissa, mutta sitten tokas erässä noustiin 3 kertaa tasoihin ja lopussa mentiin vielä ohi. Sitten vaikka päästiin vielä kaveri tulee tasoihin vikas erässä, niin silti kairattiin voitto. Käy vähän läpi, että mikä siinä on vielä silleen, tai mitä oli hyvää tänään ja mitä pitää parantaa vielä jatkossa? No tässä peli ainakin ailahtelee, että toka eräkin niin alkukymppi oli niinku tosi hyvä pallollista ja sitten yksi jää ja omi ja sitten paketti on 10 minsaa aivan sekaisin, että se heiluu aika paljon. Ja niin kuin mä sanoin siihen karvaukseen, niin siihen on välillä vähän epäselvyyksiä, että mennäänkö vai eikö vai mitenkä mennään. Mutta oliko nyt 3 maalia 5-5 omi, että se on ihan ok. Niin, jos kolme maalia meni vaan omiin 5-5 pelaamisessa, mutta vaikka tänään tuli 6 maalia, silti paikkoja oli useampaakin. Mites viimeistely? Onko se sun mielestä tällä hetkellä hyvällä tasolla vai pitääkö sitä parantaa? Totta kai sitä pitää parantaa, että jos paikkoja on tolleen, niin kyllä niistä paremmin pitää tehdä, että mitä pidemmälle kevät menee, niin paikat vähenee. Että niistä vähistäkin paikoista niin pitäisi sitten verkosoida. Mites joukkueen kapteeni näkee tämän ottelun tai tämän voiton merkityksen tulevaa ajatella? No totta kai se, niin kuin mä sanoin, niin hirveästi viime aikoina voitettu pelejä, niin pelkästään se ja sitten se, että tulee jatkoajalla, niin en mä sitä ainakaan huonona asiana näe. Sitten valmentajien vuoro. Ensin oululaisten päävalmentaja Jami Herrola. Jami, 6-5 tappio jatkojen jälkeen. Kertaa lyhyesti, että minkälainen ottelu oli tänään. Aika aina oli ihan hyvä. Ehkä Oilers jäi vähän koppi. Me oltiin ekassa erässä hyvin ja toka erää vastaavasti oli kaveri ihan täysi. Ja kapialla rosterilla lähetti ja 3 kaveria tippui tuossa. Se alkoi näkymään kolmannessa erässä. Siinä vähän kaikki kävi vuorotelle pelaamisen ekaa kentissä, mutta että lopussa tassoihin ja järkyttävä tyhmä jäähy ja sitten tiettiin tasatarkkaan mitä kaveri tekee ylivoimalla, mutta ei saatu sitäkään siitä ja 0-0 matka jatkuu. Niin, kumminkin sanoit kapealla materiaali mentiin, siihen ei voi olla varmaan aika tyytyväinen joukkueen taistelu ilmeisesti täällä Tapiolassa. No ei tuolla 0-0, niin se on ihan sama mitä me taistellaan, se ei ole mitään ja matkalle. Että olihan siellä hyviäkin juttuja, mutta että kyllähän tämä aika hiljaiseksi vettä. Teillä kuitenkin taistelu jatkuu heti huomenna. Rauman Salba vierais. Voidaan puhua, että luokkaa erittäin iso matsi teille. Miten sä näet tuon huomisen koitoksen? No jos 2 kenttää saa kassa, niin kyllä mä sen hoidat. Ei siinä ole mitään ongelmaa. Meillä on ihan hyvin peli. Meidän pitää vaan saada rosterista kaikki irti ja jättää no tämän päivän tyhmää nyt pois. Kiitos ja minä näistä kommenteista tsemppi huomisen. Kiitos. Sitten kotijoukkueen päävalmentaja Petri Huttunen. Hude. Tärkeä voitto 6-5 jatkojen jälkeen. Kertaa säkin, että minkälainen ottelu tätä Tapiolla urheilu. Joo, vähän niin kuin Jami sanoi tuossa, että
Et eka erä ei oltu ihan niin pirteitä, vaikka oli taas kerran vähän teemana, että saataisiin semmoinen eheä 60 pelattua, mutta ei myös nyt ihan niin huono oltu kuitenkaan se ekaskaan erässä, että ihan ok, mutta toka erä oli kyllä loistava se siihen jäähyyn saakka ja sitten oltiin pari minuuttia unessa ja sitten saatiin taas kiinni ja kolmas erä ihan hyvää tekemistä. Sitten kaveri vähän takamatkalla, niin siinä vähän peli aina muuttuu vähän erilaiseksi, joutuu vähän puolustuskannalle siellä lopussa ja 6-5 kyllä nukahdettiin vähän, oltiin aika passiivisia, ei tuommoista maalia saisi kyllä 6-5 tulla. Mutta tietysti 2 pistettä. Ja jatkoaika voitto, se on aina lämmittää. Se on hyvä, että tuo YV toimii noinkin hyvin. Niin, hyvä voitto kuitenkin, mutta niin kuin Perttukin tuossa sanoi äsken, niin, ja säkin viittasit vähän, että peli ailahtelee kuitenkin vielä. Miten se ailahtelevaisuus saadaan nyt kunnolla kuriin? No onhan siinä lääkkeet. Sitten lähtee pelaajista aika pitkälle, että se pelikuri säilyy. Tuossa sanoinkin yölle fanille tuossa just, että meillä on tuo pelaajamateriaali vähän sellainen, että siellä on kaverit tottunut pelaa enemmän sellaista vastahyökkäyspeliä, kun nyt meidän pitäisi pystyä pelaamaan pallonhallintapeliä, niin se näkyy kyllä tuossa pelissä, että tulee hätäisiä ratkaisuja ja sitten tulee vähän tyhmiä syöttöjä, yritetään niin kuin liian nokkelaa syöttöä, kun pitäisi niin kuin hyökkäysalue pystyä pitämään palloa ja väsyttää kaveria. Sitten tulee hätäisiä ratkaisuja ja sitten kaverille annetaan sitä kautta maalipaikkoa, mikä on taas sitten vähän dorkaa niin kuin tuossa pelisysteemissä. Että siinä pitäisi käydä just päinvastoin, että tavallaan väsyttää se kaveri siellä hyökkäyspäässä pallon kanssa ja sitten tehdä itse ne maalit, eikä antaa sille maalipaikkoa sitä. Jes, mennään vielä loppuun tuohon tulevaan. Eli nyt on kaksi runkosarjaottelua jäljellä. On sekä Salba vieraissa että M-Team kotona. Millä ilmeellä noihin matseihin ja mikä on niin kuin tärkeintä noista matseista? Periaatteessa nyt toi pudotuspelipaikka on jo vissiin plakkarissa. Niin, no kyllähän se nyt on matka sinne playoffeihin, niin olisi se nyt aika ääliömäistä lähteä sinne playoffeihin kahden tappion kanssa tossa. Ja kai siinä nyt vielä pieni mahdollisuus on kuitenkin, että me ollaan vielä ulkonakin siitä, että perusajatus on kuitenkin, että lähdetään voittaa joka ikinen peli ja parantaa tuota peliä, mutta kuitenkin rupeaa pelit loppuun ja playoffit tuossa korvilla, niin tässähän pitäisi olla peli tikissä, niin tehdään nyt hommia sen eteen, että me ollaan valmiit siellä sitten.